Ulkomailla asuu tällä hetkellä tuhansia suomalaiseläkeläisiä vailla terveydenhuollon kokonaisturvaa, jonka Suomen valtio kustantaisi. Suomi voi vastata pysyvästi Euroopan alueella asuvien suomalaiseläkeläisten sairaanhoitokuluista. Tämä kuitenkin edellyttää, että asiakas rekisteröityy uudessa asuinvaltiossaan. Tällä hetkellä meillä Kelassa on tiedossa noin 4000 eläkkeensaajan tiedot. Tiedämme myös, että tuo määrä pitäisi olla ehkä jopa 10 000. Siitä on se hyöty, että saa sairaanhoidon aivan samoin edellytyksin kuin kohdevaltiossa, siellä asuinvaltiossa. Esimerkkinä Espanjassa terveydenhuolto on eläkeläisille ilmaista. Ja silloin myös suomalaiset eläkeläiset saavat sen terveydenhoidon ilmaiseksi. Rekisteröitymisen jälkeen eläkeläinen saa automaattisesti myös eurooppalaisen sairaanhoitokortin. Tuon kortin kanssa eläkkeensaaja voi matkustaa muissa Euroopan valtioissa ja saa tuon saman lääketieteellisesti välttämättömän sairaanhoidon turistimatkallaan, aivan kuten me muutkin Suomessa asuvat henkilöt. Kuinka paljon matkustelette ulkomailla? No aika usein kerran vuodessa, joskus parikin kertaa. No hyvin harvoin. Pari kertaa vuodessa. Suomen iäkkäämpi sukupolvi matkustaa ahkerasti. Esimerkiksi 65-74-vuotiaat olivat Tilastokeskuksen viimevuotisten tietojen mukaan yliedustettuina ulkomaille suuntautuvilla päivämatkoilla. Noin viidennes kaikista yli 60-vuotiaista suomalaisista omistaa eurooppalaisen sairaanhoitokortin. Useimmilla ikääntyneillä ihmisillä on myös jonkinlainen perussairaus olemassa siellä. Matkavakuutuksissa saattaa olla rajoituksia tällaisten pitkäaikaissairauksien hoitoon ja eurooppalainen sairaanhoitokortti sen sijaan kelpaa myös näissä tilanteissa. Kaiken kaikkiaan korttien määrä ylitti viime vuoden lopulla 1 000 000 kappaleen rajan. Aina kun korttia käytetään, niin puhutaan satojen eurojen kustannuksesta, jonka tuo kortti kattaa. Joissakin tapauksissa puhutaan useamman 1000 euron kustannuksista ja on myös yksittäistapauksia, joissa hoitokustannukset ovat useita kymmeniä tuhansia euroja.